Hyvää päivää, internet. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Olemme olleet tässä viimeisen vuoden aikana pressumiehiä molemmat jollain tavalla ja toisella. Kyllä, kyllä. Sä oot käynyt siellä, missä minä kävin ensin suuressa pyhätössä, panssari-ihmisten pyhätössä. Ja mä kävin siellä toissa vuonna ja jos tänä vuonna pääsis uudestaan, pitää katsoa. Ja sit mä kävin kanssa, en niinkään panssarimieshommissa, mutta Norjassa. Missä muualla sä oot käynyt? Turussa. Lasketaanko se? Kyllä se lasketaan. Se on vähän niin kuin meille muille semmoinen eksoottinen ulkomaan kohde. Sinulle se sitten on tällainen maastonmuuttajan lähtöpiste. Kyllä, palauttivat mut vihdoinkin. Sai karkotuspaperit läpi ja tulin takaisin. Ei musta niin helposti eroon pääse. Ei pääse, tämä on. Elämä on tällaista, mutta näetkö sä tuolla punaista valoa, onhan siinä nyt rekki päällä. No ainakin tuolla tuollainen punainen rinki, mikä palaa. No niin, se on ihan oikein, no kun niin. En kääntänyt tuota pikkuskriiniä, mikä tuolla kamerassa on, niin en näe palaako siellä punainen valo. Mutta ei se mitään, niin. Reissumiehiä, tällä kertaa aiheena olisi pikkusen tämmöiset sotamuseohommat, koska ne on kivoja paikkoja. Hyvin pitkään työn alla ollut juttu, mitä vaan ei ole aikataulujen puolesta saatu onnistumaan ennen kuin nyt. Mutta sentään viimeinkin. Viimeinkin. Tuossa, jos otetaan nyt, käydään ensin Norjassa vähän silleen kiertäen, että siis mun viime kesän pääreissuhan oli Norjan ilmailumuseo, Bodø, joka oli varsin kiva reissu. Niin tällainen road trippi, kaverin punaisella italialaisella urheiluautolla, jonka nimi juuri karkasi päästä, niin aivan täysin, mutta kaunis, nopea, hyvä punainen urheiluauto. Road trippi, päivä ajetaan. Siinä ollaan 2 päivää perillä ja päivä ajetaan takaisin. Siinä välissä mennään vähän pienemmällä Ruotsin laivalla ylitse ja matkan varrella menomatkalla puhelin soi ja sieltä emäntä soittaa, että onko tämä sinun makupussisi, joka on täällä meidän pihalla? Voi voi. Siinä sitten, että jahas, minun kaunis sininen World of Warships makupussini oli jäänyt, oli pudonnut kamoja kantaessani pihalle. Ja no onneksi sitten Ruotsin laivalta löytyi sellainen ihana pöllövilti, mikä on tosi ihana ja pehmeä ja just sopiva kokoinen ja mukavan lämmin. Ja se on minun, vilti. Mä oon siitä tosi tarkkana, että minulla on oma viltti. Loistavaa. Sitä ei miehäytetään olla viltti. Kyllä. Pöllöviltti. Kyllä. No, jos mahdollista, mutta aina se ei ole. Aina se ei ole, mutta nyt se oli aika hyvä hankinta. Se oli kiva reissu. Siellä Norja on hieno paikka mennä. Siellä pääsi näkemään vähän vuoria ja paljon vuoristojokia ja vesiputouksia. Ja Norjan ilmavoimien museo oli tosi hieno. Mikä oli hienoin kone, mitä siellä oli? Siellä oli niin paljon kaikkea hienoa. Kyllähän nyt vanhana natsina minä Focke Wulf 190 tykkäsin ihan hirveästi. Mutta kun siellä oli U2 katossa roikkumassa, jolla on historiallista merkitystäkin, koska se on ollut U2:n varalasku, U2:n tukikohta kylmän sodan aikaa, ja sitten se oli Blackbirdin varalaskupaikka. Ja niitä muutama kerran sinne laskeutukin. No niin. Ei kuitenkaan siinä aikana, kun sä olit siellä. Tai ei ainakaan nähnyt. En ole niin stealth, että ei huomannut, jos laskeutu. Joo, en nähnyt niiden laskeutua. Mutta siellä oli tosi hieno Spitfire oikein keskellä kaikkea. Siellä oli Catalina, tämä lentovene. Se oli todella upea. Sitten siellä oli ihan pikkuinen näin iso Starfighter, mihinkä mahtui pieni lapsi istumaan sisään. Ja sittenhän niitä, joka oli iso Starfighterin vieressä. Okay. Joten siellä isot ja pienet lentäjät pääsivät istumaan koneessa. Siellä oli kaikkea niin hieno, mutta no, mieluisen veijä voi, että. Okei, sanotaan, että Junkers 5-2. Mä oon kolmimoottorinen matkustajakone ponttoneilla. Se on sellainen, mitä ei hirveän usein joo, niin se varmaan kamalasti pyöri. Joo, ja se asetelma, mikä siinä vielä oli ympärillä, siihen oli rakennettu, kun se on silloin, kun nämä Junkersit tulivat Norjan lentomatkailuun, niin se oli ensimmäinen kerta, kun Norjasta päästi niin kuin nopeasti
kun se on helvetin pitkä, vaan sitä ei ennen ole ollut laivaliikenne, mikä menee pöt sitä rannikkoa pitkin. Ja nyt sitten tuli säännöllinen lentoliikenne, jolla ihmiset pääsivät oikeasti päivässä perille. Ja vesikoneet, koneet oli siellä Bodössäkin niin tulleet, rullanneet lähelle rantaa, ankkuroituneet sinne ja sitten on veneellä viety ihmiset. Huhu. Ja siellä oli se aito vene, millä on viety ihmisiä. Aikamoista. Että siihen oli rakennettu se meri ympärille, valoilla tehty veden liplattus, tehty laituripaikka, vene, millä ihmisiä menee. Ja erilaisilla valoefekteillä siellä kuului moottorin pörinää. Ja oli semmoinen valoefekti, että näytti, että potkurit pyörii. Hienoa. Siis se oli hieno museo siinä mielessä, että se ei ollut rojukokoelma. Niin kuin ne turhan museon nämä sotilasmuseot on, että se on vaan, tässä on halli, missä on 20 jotain romua, mitäköhän hauskaa. Siellä oli tarinoita, siellä oli kertomuksia, siellä oli käytetty tekniikkaa, audiovisuaalisia ratkaisuja ja yleensäkin kaiken suunnittelua, esineiden laittamista sille, että ne kaikki näytti tosi hyvältä ja oli tosi informatiivista. Se on, pitää sanoa, että se oli semmoinen 2000-luvun museo. Hienoa. Että ihan mahtava paikka. Norskit pistänyt öljyrahat hyötykäyttöön. Kyllä. Joo, tässä tämä edellinen pressireissu, millä oli, sillä ei ollut yhtään norjalaista mukana, joten sitten suomalainen, ruotsalainen ja tanskalainen kertoivat brittiläisille ja muille, miten huonoja ihmisiä norjalaiset ovat. Että siellä ne vaan niin kuin turskaa paistavat ja öljyssä uivat aamuisiin. Kateushan tässäkin takana oli ennen kuin se öljyraha meillekin varmaan kelpaisi. Kyllähän se kelpaisi. Että olisi se hienoa, jos meillä olisi edelleen se, nämä valtakunnan unionit sillä tavalla, että Norja olisi sitten osa meitä ja sitten meilläkin olisi ilmainen hammashuolto ja ei kun, no kaikki ilmainen kaikki. Kannattaisi olla opiskelija, niin olisi ilmainen kaikki. Ja halpoja sähköautoja. Kyllä. Siellä muuten, siis Bodø oli siitä hauska paikka, että siellä näki, miten Norjassa panostetaan sähköautoiluun. Siellä oli, kaupungissa oli yhteensä 4 ilmastoparkkipaikkaa, jotka olivat meidän hostelin edessä. Okay. Siinä vaiheessa, kun me tullaan sinne, niin katsotaan, hei, tuossa on parkkipaikka, ajetaan auto siihen. Sitten kertovat siellä hostelille, että joo, että nämä on kaupungin ainoat ilmaiset parkkipaikat. Sitten todettiin, että okei, loppureissu me kävellään. Auto pysyy siinä paikalla. Ei uskalla siirtää. Ei uskalla. Ja kaikki muut parkkipaikat, ne oli tietysti Norjan hintaisia, aika kalliita, mutta jos sulla oli sähköauto, niin ilmainen parkkeeraus. Hyvä idea. Kyllä. No, mutta se siitä silleen Norjasta, että se on hieno paikka, se on yllättävän lähellä. Siis se henkinen välimatka sinne on tosi pitkä mun mielestä. Mutta sinne, siis päivässä ajaa sinne pääsee lentokoneella ja voisi olla aika jännä mennä junalla. Se mennä Tukholmaan tai Ruotsin itärannikolla, sieltä junalla pohjoiseen ja sitten jostain kohtaa koukataan länteen Narvikiin. Ja Narvikista kaikki on lähellä paitsi tunnillisesti kaukana. Kyllä. Kun mennään sykkyräteitä, niin on tosi hidas edetä. Mutta joo, Norja. Norja. Mutta sitten Englanti. Mennään vähän etelään Norjasta. Pikkusen etelään, mutta sielläkin on norjalaisia varmaan joskus ollut. Kyllä. Tai ainakin hiljalle on veren perimä levinnyt sinne asti. Tavalla tai toisella. Kyllä, tämä ehkä maailman kuuluisin panssarimuseo. Tai ei edes ehkä tee panssarimuseo. Niin. Kerro sinne siitä, paikan historiasta. Ole hyvä. Paikan historiasta? Tällä mitä sä tiedät? No, Bovington Camp, sehän on brittiläinen hyvin pitkän linjan sotilastukikohta. Jos en ihan erehdy, niin jostain Rooman ajoilta asti siellä on jotain kekkuloitu. Ei panssarivaunilla todennäköisesti silloin, mutta eihän sitä voi tietää. Se on myös Royal Tank Regimentin tukikohta siinä tien toisella puolella kirjaimellisesti panssarimuseosta. Ja siis paikka, missä nimenomaan ensimmäisen testattiin ensimmäisiä panssarivaunien prototyyppejä. Se on Britannian ja koko maailman panssarivaunien syntykoti. Kyllä. Ja todellakin edelleen aktiivikäytössä, että museoon mennessä tien varsilla on isoja varoituskylttejä, että varokaa panssariajoneuvoja liikenteessä. Ja
sellainen idyllinen englantilainen pikkukaupunki, missä on niinku yksi risteys ja pari lehmää ja joku Lidl kadun kulmassa. Ja tiet sit suunniteltu sen mukaan, että siellä ajelee panssariajoneuvoja ja varoitus, että ei kannata hyppiä tien yli, että voi tulla Challengerista ottaen. Mut joo. Paikka, jonne sitten myös sotien jälkeen, molempien näiden sotien ja ehkä muidenkin sotien jälkeen on raahattu, kaapatut, vallatut, vihollispanssarivaunut sinne varastoon ja pistetty johonkin halliin. Ja sitten todettu, että meillä on täällä tämmöinen panssarivaunu kokoelma. Nehän voisi laittaa vähän paremmin johonkin halliin ja jossain vaiheessa olivat, että no tässähän olisi niin kuin museon alku. Ja Britannian armeijan panssarivaunuvarastosta tuli sitten museo. Mm. Maailman hienoin panssarimuseo. Ja siellä on todella harvinaista kamaa, niin kuin tämä maailman ensimmäinen panssarivaunu nimeltään. Se Little Willy. Little Willy, joo, kyllä. Kyllä. Ja se on myös semmoinen juttu, että kun siellä kesällä oli siellä Tankfestissä, niin useampi tyyppi siinä jossain lähellä veti tuommoista niin hotellin tai hotellin, museon henkilökuntaa hihasta ja kysyi, että excuse me, where's Little Willy? Ja sitten oikein piti ohjeistaa sinne. Ja Little Willy on hienosti näytillä semmoinen iso pyörivä lava, missä pyörii siellä panssarihallin keskipisteessä. Muutenkin siellä on tätä vanhaa kalustoa, ensimmäisen maailmansodan panssarikalustoa. Kyllä, kyllä. Hienosti, että aitoina ja replikoina, mutta ennen kaikkea niitä aitoina, että siellä on se jäljellä muun muassa se ensimmäinen miehistökuljetuspanssarivaunu, joka oli jostain maakista tehty. Kyllä. Oliko siellä Mark I:stä jossain vai oliko se ihan nelosesta? Nelonen ja vitonen on ainakin. Ykkösestä en ole tälleen lonkalta ihan varma. No siellä on kuitenkin tätä ensimmäisiä panssarivaunuja monella Kyllä. tapaa. Siellä on se ensimmäisen maailmansodan alue, missä on juoksuhautoja, tuvikoita ja sun muita. Siellä on yksi panssarivaunu ylittämässä juoksuhautaa, siellä on toinen panssari, siis näitä brittiläisiä vanhoja Lagnelos-tyyppisiä. Todella vaikuttava. Mennään siellä pimeitä ensin niin kuin jonkun pimeän kaupungin rauniokatui pitkin ja se aukeaa sitten sinne niin kuin juoksuhautoihin ja kuljetaan hetkisen juoksuhautasokkeloissa katselemassa ympärillä, mitä siellä nyt on, näitä kaikki sidontapaikkoja, joku kapteenin oma yksityinen tämmöinen huone. Ja sitten mennään kulman ympäri, sieltä rupeaa kuulumaan moottorijyrinää ja saksalaiset huutoa ja sitten aukeaa se halli, missä on niinku tämmöinen saksalainen juoksuhauta, mihin on mollattu pari semmoista mannekiini semmoisiin järkyttyneisiin asentoihin. Ja sitten kun katsoo pikkusen vasemmalle ja ylös, niin siitä on Mark Vitonen tulossa juoksuhaudan reunan yli, mutta ilmoille lennättäen. Ja ilmeisesti siinä on niinku mallinnettu sitä ensimmäistä kertaa, kun panssarivaunuja käytettiin hyökkäyksessä. Ja onhan se varmaan ollut semmoinen Mein Gott was ist das denn hetki niille saksalaisille. Ja tässä kohtaa triviaa. Jukka varmasti tietää, mutta minkä takia tankkeja kutsutaan tankeiksi? Okei, tässä kohtaa kysymys jätetään ilmaan. Te voitte miettiä sitä. Me kerrotaan vastaus lopussa tai kommenteissa tai muistetaan. Kerrotaan se kohta. Mutta sitten sekinhän on kanssa. Okei, siellä on näitä vanhoja tankkeja, niin siellä on muun muassa sitten yksi markki, yksi brittitankki, joka on leikattu kylästä auki, että näkee sinne sisälle koko sen valtavan tilojen leveyden, mikä siellä on, ja sitten se yksi, mihinkä pääsee sisään. Kyllä, tai olisi päässyt. Mulla oli reppu, kameralaukku. Mä en uskaltanut lähteä sinne, koska ne on semmosia niin kuin tämän levyisiä käytäviä, missä on moottorimäntiä ja muuta joka puolella, niin mä olin ihan varma, että mä juutun kiinni jostain repusta sinne panssarivaunun sisuksiin ja kansainvälinen selkkaus. Joo. Jos minä nyt editoinnassa huomaan tämän kohdan, niin mä yritän pistää tuohon taustalle videokuvaa sieltä sisuksista. Mutta se, että se on semmoinen ahdas peltipurkki, jossa keskellä on suojaamattomana ja koteloimattomana moottori, joka pärskii pakokaasut sinne sisälle ja muutkin kaasut sinne sisälle. Ja mitä niitä oli, 11 äijää plus miinus miehistönä, että siellä on kaksi jätkää ajamassa, yksi komentamassa, pari mekaanikkoa, paljon ampujia ja lataajia. Se on helvetin täynnä jo pelkästään siitä. Sen lisäksi sulla on ammukslaatikoita helvetisti, sulla on muutama 10 litraa öljyä, koska sitä moottoria pitää öljytä koko ajan, koska se on vuoden 1910 jotain jokin
traktorimoottori, mitä ei ole tarkoitettu ihan tämmöiseen käyttöön. Mm. Sulla on ruokaa, 10 litroja vettä tyypeille, ensiaputarvikkeita, kaikkea mahdollista. Se vaunun lattia on täynnä roinaa. Ja sit sulla on vielä ne pullut siellä. Ne pullut, totta kai. Viestipullut. Koska mikä ihmeen radio? Näinpä. Joten, ja toki jos... myös viestipulluilla oli se sivufunktio, että toimi vähän niin kuin kanarialintuina kaivoksessa. Että ne moottorin kaasut ja muut, mistä äsken puhuit, niin jos moottorin tuli joku pieni vika, mitä ei huomattu, ja kaikki pakokaasut ja muut rupeaa vuotamaan suoraan sinne taistelutilaan, niin sitten tulee aika nopeasti aika kova kiire lähteä ulos sieltä. No, sä oot sellaisessa pienessä purkissa, jossa lämpötila on, mitä se voisi olla, 40 astetta plus. Ja kauhean metelliset huule, mitä toinen puhuu, ellei se tulee aivan huutamaan korvaan. Teillä ei ole alkuvaiheessa ollut viestintävälineitä, oli vaan jotenkin, että potkit siellä edessä olevaa tyyppiä, että nyt oikealle päin ja nyt suoraan eteenpäin. Ja koitetaan siitä, että nyt he ei pysähdy ja ampujat ampuu, kauhean meteli, kuumuus, ahtaus, hiki valuu. Teillä on... ei ollut periskooppeja, oli vaan rakoja seinissä. Mm-hmm. Ja joissakin, etenkin ekoissa malleissa, ekoissa panssaritaistelussa piti vielä lähettää sinne harjoitusvaunuja, jossa ei ollut kunnon teräspanssareita vielä. Joten kun viholliset ampuu konekiväärilläkin, niin sälä lentää sisällä metallista irtoa pirstaleita. Joten tyyppeillä on vielä ne helmetysvormut, panssariasut, nahkakypärät tai teräskypärät ja ne teräs silmikot naaman edessä. Joita on myös näytillä ja mäkin niistä muutaman kuvan nappasin, koska ne näyttää niin joltain fantasiavehkeiltä. Jep. Ja sitten jos vaunu osuu vähän kovemmin, niin sulla on se yksi tai kaksi helvetin pientä reikää, mistä pitää äkkiä vilahtaa ulos. Eikä niinkään jos vaan kun, koska ne vaunut oli niin hitaita, että niitähän torjuttiin myös ihan tykistä keskityksillä. Nähtiin, että vihollisten panssarit tulee, niin oli hyvin aikaa tähdätä ja ampua sinne vähän rumputulta. Ja... Joo, ja siis ihan tykeillä tietyissä vaiheessa saksalaiset suora suuntauksella, tavan tykeillä. Kyllä. Kyllähän sakot sitten rupesi kehittämään panssarintorjuntakivääreitäkin. Joo, kyllä. Panssarintorjuntaluotteja isompiin kivääreihinsä. Mut melkoista meininkiä, ihan hirveätä meininkiä. Kyllä. Se oli myös sit hieman yllättäen ehkä se paikan koskettavin, mikä puhutaan aika paljon ihmisluonteesta, mutta se paikan koskettavin näyttely oli tämmöinen sotahevosille tehty museo, missä oli omistettu vain sotahevosten muistolle ja kiitokseksi palveluksesta, mitä ne taistelukentillä teki. Ja siellä oli aika tämmösiä, myös tämmösiä isoja, ei nyt, mä en tiedä mikä on, ison dioraaman virallinen nimi, mutta tämmöisiä niin kuin pieniä kohtauksia rakennettu, missä jotkut hevoset jää tankkien alle ja muuta kaikkea tämmöistä ikävää. Ensin vertauskuvallisesti ja sitten kirjaimellisesti tai toisinpäin. Mm. Sotahevoset ovat olleet kaikkialla tärkeässä asemassa hyvin pitkään, vielä seuraavassakin sodassa kyllä. Täälläkin. Mut. Niin, näistä viestipuluista, mitä mainihin, niin nehän oli tosiaan ainut tapa pitää yhteyttä. Ja museossa, tai yksisuuntaisesta yhteyttä, tulee jostain pulu ja katsotaan, että panssarivaunu, se ja se on murtautunut läpi tuolla. Ja sitten todetaan, että hei, läpimurto, meillä ei ole yhtä reservin joukkoja lähettää läpimurtoon, koska me on tehty vähän niin kuin tyhmästi tämä juttu, eikä ole varauduttu tukemaan hyökkäystä riittävästi. Britithän munas aika perusteellisesti näitä alkuvaiheen hyökkäyksiä. Ei mikään ihme, kun ihan uusi ase, mitä kukaan ei oikeasti osannut käyttää, ja piti vähän lennosta keksiä, että mitä ne oikeasti voi tehdä. Joo. Sitten tulee myös näitä, että meidän täällä on vaunussa ja se, meillä on nyt moottori rikki, telapoikin jotain, olemme parkkeeraamme tänne, ja siellä museossa tutustuttiin, kun mä olin siellä, niin tutustuin muun muassa, lueskelin näitä vanhoja viestejä ja sitten museoporukat kertoi vähän niistä tarkemmin, että siellä oli yksi viesti, että vaunu rikki, keitämme teitä. Ja ihan oikeasti siellä oli tyypit ajanneet, vaunu mennyt rikki keskellä ei kenenkään maata. No tässä ollaan, mitäs tehdään? No
totta kai niillähän oli vettä ja teetarvikkeet ja kaikki ja keksejä ja ruokaa mukana, joten ne vaan menee sitten panssarivaunun suojan puolelle ja pistää teen keittimen tulelle. Juotaanpas nyt teetä niin. Ja odotetaan, että mitenkä tässä taistelussa käy. Että voidaanko tullaanko meidän hakemaan vai kävelläänkö me takaisin linjoille sitten, kun rähinä vähän rauhoittuu vai mitä teet? Kyllä. No. Joo. Ja siellähän myös panssarimuseon kokoelmissa, tai täällä siis ainakin Tankfest-tapahtumassa nähtiin tämä todennäköisesti maailman ainoa ajokuntoinen A7V. Eli saksalaisten. Saksalaisten se ensimmäinen panssarivaunu. Joo. Joka aikanaan uusseelantilaiset vai australialaiset joukot oli käynyt sen taistelukentältä pelastamassa ja hinaamassa omien linjojen taakse, mistä jälkipolvet heitä kiittävät. Kyllä, ja nämä saksalaiset tankithan oli kyllä aikamoisia romuja, mutta pääosa saksalaisten panssarivaunustahan oli brittivalmisteisia. Niin. Se... Maailman tilanteet muuttuu. Niin, koska kun vaan tehdään vastahyökkäys ja täältä löytyy 50 rikkinäistä vaunua korjataan ja pistetään palkit kylkeen. Mm-hmm. Tämä aiempi trivia. Kyllä. Kerrotko sinä vaikka, onko mä? Onko siellä keksitty? Toista vielä kysy. Niin, että minkä takia tankkeja kutsutaan tankeiksi? Joko tiedät? No, jotkut ehkä googlanneet, mutta ne, jotka ei ole googlanneet, eivätkä tiedä, niin sehän oli hämäys. Kyllä. Koska meillä on tämmöinen uusi superase. Tällainen, siis nämä ensimmäiset panssarivaunut, vaikka ne oli niin hirveän rumia möhkäleitä, niin ne oli kaikki kehittynyt teknologiaa, mitä sillä hetkellä oli täysin uusi idea, paitsi joku Leonardo da Vincin jutut joskus niin, vähän mutta aikaisemmin. Siis ihme ase, mikä oli murtaa tämän juoksuhautojen stalemate-tilanteen, tarkoitettu siihen, että ne ajaa vaan suoraan läpi ja ylittää juoksuhautoja vauhdilla ja... Salainen ase, josta täytyy pitää viestit mahdollisimman piilossa, mahdollisimman pitkälti. Tank, vesitankki, kuljetetaan vesitankkeja. Mm-hmm. Tehtaalta, kun lähtee kuljetukset menemään, niin hirveät pressot päällä ja sitten kysytään water tank menossa sinne ja sinne. Ja se olikin sitten aika hyvä termi. Kyllä, siitä se. Vaikea näin vuosikymmeniä, että itse asiassa vuosisataa myöhemmin ajatella mitään muutakaan termiä panssarivaunuille. Mutta se oli myös mielenkiintoista, miten nämä ekat panssarivaunut Mark 1, 4, jne. Niin ne ei ollut salaisuuksia, mutta ne ei ollut niin hirveän isoja salaisuuksia, koska niitä sitten esiteltiin yleisölle hyvinkin julkisesti siinä vaiheessa, kun tieto oli vähän jo päässyt vuottamaan, että tämmöisiä on. Ihmiset sai käydä katsomassa niitä läheltäkin ja ihastella, että tämä on meidän brittikotiyleisö siellä, että on monta vuotta sodittu, mitään tulosta ei nähtävissä, kaikkia jo vituttaa ja on sedät ja veljet ja isät kuolleet ja talous romahtaa, elintaso laskee, ruoka on paskaa ja sitä on vähän ja niin poispäin. Mm-hmm. Ja sitten lyödään sellainen jumalaton teräshirviö, joka kulkee eteenpäin, pitää kovaa meteliä ja sen, että meillä on jotain, mitä kellään muulla ei ole. Se moraalin nostatus on ollut jotain aivan käsittämätöntä. Mulla ei käsityskykyä riitä näkemään sitä tunnetta, mikä ihmisillä on ollut siinä vaiheessa. Että tähän myös hauskasti tuotiin takaisin vähän. Eikö sä ollut silloin niitä henkilökohtaisesti paikallakin se Tank 100 Years-tapahtumissa sen Englannissa, joo, missä ne ajoi sen museon Big Brutin sinne, oliko se Trafalgar Squarella vai missä ne oli, kun sitä esitteli? Joo, eli mä oon ollut parissakin tällaiset panssarimuseon kautta Wargamingin eventissä mukana. Eli mä olin siellä Tankfestissä toissa vuonna, eli se oli alkukesä. Eli Tankfest on niin, tämmöinen iso tapahtuma. Eli kun Suomessa vietetään juhannusta ja ihmiset ovat mökeillä ja muuta ja lisääntymässä ja nauttimassa juomia ja syömässä hyvin ja uimassa Nakuina järvessä, niin Britanniassa The Tank Museumissa vietetään Tankfestiä, joka on aivan massiivinen panssarivaunujuhla. Se on niin kuin panssarikansan vuosijuhla. Joo. Se on museon kokoelmat on hienosti näytillä ja ihmiset tuo sinne omissa kokoelmistaan vaunuja.
niin uskomatonta kuin se ehkä onkin, niin ihmisillä on kokoelmissaan panssarivaunuja. Kyllä. Ja muut museot lähettää sinne lainaan tavaraa ja esiteltäväksi tavaraa. Ja se on tosi positiivinen ja kiva tapahtuma, että kaikilla on hyvä henki ja ihmiset on samasta asiasta kiinnostuneita. Ja... Tällainen 2 päivää tai lipusta riippuen 3 päivää panssarijuttuja. Ja ne yrittävät aina eri vuosina tuoda erilaista kalustoa sieltä museon varastoista esille ja ajettavaksi ja rakentavat niille jotain joillekin vehkeille käsikirjoituksia, jotkut vehkeet vaan ajelee siellä. Silloin kun mä olin toissa vuonna eka kertaa, niin show alkoi sillä, että 3 Leopard 1 veti ympärissä. Joo. Ja Rammstein soi. Joo. Ja mä olin siinä vaiheessa kyllä, että... Joo. Tänä vuonna tai viime vuonna siellä oli myös tämmöinen 3 modernia panssarivaunua, Leopardi, Challenger ja joku 3, mitä mä nyt en lonkalta muista. Ajoi hanapohjassa rinki ympäri eri suuntia ristiin rastiin ja se oli ihan kohtalaisen komiaa menoa. Kyllä, ja siellä on vielä se hieno pieni kukkula keskellä, josta sitten kun tulee panssarivaunuja lujaa ja kiihdyttää vielä siihen. Ja sitten sä oikeasti näet, kun iso tai pieni panssarivaunu hyppää. Kyllä. Voi veljet. Se on. Museolla on muitakin tapahtumia. Siellä on myös Tiger Day, koska siellä on maailman ainoa omalla moottorillaan, aidolla moottorilla liikkuva Tiger-panssarivaunu. Joten Tiger Days ajetaan tiikerillä ja muilla sakuvehkeillä, kai siellä on sitten muutakin ohjelmaa. Mm-hmm. Ja niillä on kaikenlaisia tapahtumia pitkin vuotta. Isoja ja pieniä tapahtumia, ulkotapahtumia ja sisätapahtumia. Niillä on siis iso areena siellä museon edessä. Kyllä. Oliko se Gulf War Arena vai mikä areena? Joku, oliko se Kuwaitin valtion rahoittama areena? Joo. On niillä se areena ollut ennenkin, mutta Kuwaitin valtio nyt sitten oli antanut niille rahaa, että tehkää nyt kunnon tämmöinen esiintymisareena. Ja se on sitten se joku Wolf War Arena. Joku tämmöinen, joo. Joo. Ja sillä ne sitten ajelevat ja tekevät kaiken näköisiä esityksiä, kopterit laskeutuu ja muuta. Joo. Se on jotain semmoista, mitä kovin monella muulla museolla ei ole. Et se just, että pääsee näkemään ne vaunut liikenteessä ja tämmöisessä vaihtelevassa maastossa ja muuta, niin se on hämmästyttävän hieno. Ja hyvä näköala joka puolella. Kyllä. Vertaa siihen, että Parolan panssarimuseo on ihan mahtava paikka ja on kivaa tavaraa ja siellä on myös mukava fiilis ja tapahtumissa, mutta siellähän se esiintymisalue on semmoinen aika suhta ja pikkuinen pellon pläntti, joka toisaalta rajoittuu johonkin vanhaan tönöön, josta en tiedä minkä takia sitä nyt ei jo pureta pois. Niin. Ja toisella puolella museon omiin rakennuksiin. Että jos siihen nyt jostain taivaalta sataisi rahaa, niin sen tönön voisi lanata ja siihen voisi tehdä ihan semmoisen kunnon rinnekatsomon. Mutta se vaatisi rahaa, jota museolla ei ole. Tai se vaatisi sen, että joku ottaisi panssarivaunuja ajaa sen talon läpi. Niillä on museon rinne täynnä panssarivaunuja, ajakaa nyt joku siitä läpi, vaikka vähän kännissä, niin siitä ei tule mitään lakiteknisiä seurauksia, kun ollaan Suomessa. Hupsista, Shermanista petti seisontajarru ja se valui itsestään yöllä ton talon läpi. Jep. Jep. Mutta nämä museon tapahtumat, muuten me oltiin puhumassa tästä Tank 100-vuotisesta, eli oliko se nyt 1916 oli? Niin, se oli tosiaan 100 vuotta panssarivaunun ensidebyytistä. Joo, eli vuonna 1916 panssarivaunut esiintyivät ensimmäistä kertaa Ranskassa rintamalla jyräämässä saksalaisia vastaan. Ne ei mennyt ihan hirveän hyvin, mutta kuitenkin antoi osviittaa tulevasta, ja saksalaisilla sotilailla oli aika hätäiset oltava, että mitä helvettiä noin kohtimet. Kyllä. Ja siitähän järjestettiin sitten Lontoossa ihan iso Tank 100-tapahtuma, minnekä The Tank Museum toi Mark Nelosen ja ajoivat sillä sitten Trafalgar Squarelta kadulle sieltä jonkun liikenneympyrän läpi, johon ja se oli se historiallinen paikka, missä oli eka kertaa yleisölle esitelty sitä panssarivaunua. Eli just siitä lähdettiin ajamaan. Just siinä sai ihmiset katella siinä ja pörrätä ympärille. Oli haastatteluja ja oli Lontoon pormestaria ja oli tärkeitä poliitikkoja, oli Churchillin pojan poika ja niin poispäin kaikkia siinä paikalla kommentoimassa brittimedialle. Siitä oli ihan iso juttu paikallisissa lehdissä ja TV:ssä. Joo. Ja sitten se ajoi siitä
kaupungin, ei halki, mutta kaupungin katuja pitkin kuitenkin klonk, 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 klonk hyvin tyylikkäästi. Ja sen jonkun objektin läpi, parkkeeras sinne ja siinä lisää kuvia ja siitä se sitten myöhemmin siirrettiin pois, mutta siinä vierellä oli myös toisella puolella rakennusta, siellä oli Leopard 2, eli siinä yhdistettiin tätä modernia ja historiallista, tämän päivän ja historiallista brittiläistä panssarivaunuteknologiaa, ja siellä oli myös vanhoja panssarimiestä ja sotaveteraaneja paikalla kertomassa tarinoita medialle ja muille. Ja, et hyvin tämmöinen kattava kokonaisuus. Mm. Eli nämä meidän panssarireissun jutut tosiaan oli sitä, että mä 1916 kävin Tankfestissä. 1916. 2016. Ei mekään niin vanhoja olla. Joo. 2016 kävin Tankfestissä kesäkuussa. Ja sen jälkeen oli muutaman kuukauden päästä tämä Tank 100 vuotta -tapahtuma Lontoossa. Ja sitten sä kävit seuraavana vuonna Tankfestissä. Nyt me vähän suflattiin näitä juttuja. Mulla ei kotona pisteet riittäneet. Reissukrediitit oli lopussa, että kahta peräkkäistä juhannusta en voinut olla bailaamassa Iso-Britanniassa panssarivaunujuhannusta. Mut tää, mitä jos nyt ajatellaan, että mä kun olin siellä Tankfestissä ekana, niin se oli todellakin ihan mahtava. Mä olin kaksi päivää siellä kuvaamassa, katsomassa ja vetämässä, etenkin jälkimmäisenä päivänä hyvin tiukasti siellä parkkeerasin itseni kuvausalueelle, koska illalla piti lähteä Lontooseen ja siellä ei ole mitään narikkaa, mihin olisi voinut jatkaa matkalaukut. Jep. Joten koko ajan vedät sitten matkalaukkua mukana sen lisäksi, että sulla on reppussa kamerat ja kameravehkeet. Joo. Ja tänä kesänä vielä meitäkin ohjeistettiin erityisen tarkkaan, että jos on laukkuja, niitä ei saa jättää todellakaan mihinkään. Että jos jostain löytyy jotain tuntemattomia laukkuja, millä löydy omistajaa, niin parhaassa tapauksessa koko museo pitää tyhjentää pommiuhan vuoksi. Ja siitä tulee sitten semmoiset laskut, että kannattaa pitää ehkä repuista huolta. Joten sitten sitä reppuja, kameralaukkuja ja muuta kerättiin mukana. Kyllä. Sato tai paisto. No se tapahtuma on hirveän kiva siinäkin mielestä. Se on tosiaan 2 tai 3 päiväinen. Okei, 1-3 päiväinen riippuen, miten paljon lippuihin pistää rahaa. Siellä pääsee yleisö kivoon. Siellä on semmoiset rinteet ja katsomot, että normilipulla pääsee ihan eturiviin, jos on ajoissa paikalla, mutta tosi hyvin näkee joka puolella. Kyllä. Ja jos pistät ihan hirveästi rahaa, niin pääset oikein istumaan paikalle sinne rinteeseen vippikatsomoihin, joita niitäkin on muutama erilainen, ja syömään museon vähän kanssa ja muuta. Mm-hmm. Sulla oli se pressilippu. Kyllä, me oltiin siellä pressin kuvauspaikalla siellä kuvausrinteessä. Se oli hyvä paikka. Se oli. Se pääsi erittäin, erittäin lähelle parhaimmillaan vaunuja, mitkä meni. Ja kun mä menin sinne siis 3-4 metriä. Alkuvaiheessa, kun minä kun menin sinne kameran kanssa ja sitten odottelin, että kohta alkaa Leopardit ajella, niin sitten siellä tämä kuvauspisteen valvojaneiti tulee siinä, että hänelle on häntä ohjeistettu, että yksikään toimittaja ei saa kuolla. Ja käski minut sitten kauemmaksi siitä. Sitten mä olin siinä vähän, että onpas täällä nytten vähän tiukka meininki, että kyllä meillä kotona omassa lentonäytöksessä minä saan kuolla niin vapaasti kuin vaan haluan. Mutta kun katselin näitä joitain toimittajakollegoita ja niiden touhua, niin en mä ihmettele, että siellä on aika tarkkoja. Että siellä on semmoinen niin karsinalla eristetty kuva salamislehdistön pitäisseistä, koska se on ihan tosiaan kosketusetäisyydellä siinä, missä tankit ajaa. Ja siinä ympärillä on metikkoja, pusikkoja ja muuta, mihin voisi mennä, jos olisi hyvin tyhmä. Ja tietysti osa tyypeistä myös näin teki, että siellä pari jotain italialaista makasi järjestelmäkameroiden kanssa niin kuin 20 sentin päässä siitä tankkien ajoradassa siellä pusikossa, josta ne tankkien kuljettajat ei mitenkään voineet niin tietystikään nähdä. Ja siinä ei tarvitse mikään hirveän iso ohjausvirhe tapahtua, että tulee iso pino spagettikastiketta. Just. Joo, mä mietin sitä, että mä ottaisin, kun seuraavan kerran menee sinne, niin
Mä lähden vähän enemmällä Valparun kalustolla. Ehkä sun pitää ottaa kavan kantaja mukaan. Ehkä. Että mulla on nyt ihan TV-kamera ja järkkäri. Ja sitten otan parit GoProt, että mä käyn niitä siinä esitysten välissä laittamassa sinne kuran viereen. Kattelen, että mistä ne nyt tänä vuonna ajelee ja vien niin lähelle kuin uskallan ja kuvaa sille ylöspäin, että saisi sitten oikein semmoista kivaa telaa, että tulee aivan vierestä kuvaa. Semmoista, kun saisi tinkeristä. Tai kyllähän niitä pystyy laittamaan sinne ihan ajoradan keskellekin, niin että vaunu ajaa ylitse. Jos uskaltaa. No, pistää sinne keskelle vanhimman GoPro, niin se ei ole kauhean iso taloudellinen menetys. Siinä ei tosin ole kauko-ohjausta. Niin, eikä varmasti myöskään lähetä remoottina mitään mihinkään, joten jos se mystisesti hajoaa, niin sieltä saa toi penkoa muistikortin pirstaleita. Se kyllä, mutta joku oikein semmoinen matala kolmijalka tai rakka, kai, joo, kyllä se jonkunnäköisellä tuella pitää siinä olla, että se ei sitten aina kaatuile, kun vaunut rymistelee. Kyllähän se varmaan kaatuilee, ei, mutta kyllä kun se laittaa sinne uraan keskelle, niin vaunut ei, siinä on se määrätty reitti, mitä pitkin vaunut menee. Ehkä me suunnitellaan tätä myöhemmin. Tämä ei välttämättä ole katsojien mielestä sitä kaikkein kiinnostavinta. Mutta kun siinä tulee niin upeita materiaalia. Sitten näette sitten. Joo. Mutta puhutaan Tankfestista. Tankfest muutenkin. Niin, okei. Tässä kohtaa sananen sponsoriltamme. Kyllä. Joo. Jota todellakin pitää kiittää, koska ei me oltaisi Tankfestiin päästy ilman Wargamingia, joka tosiaan siis pyörittää World of Tanksia ja World of Warshipsia ja muita pelejä. Warplacea ja muuta ja Total War Arenaa tässä uusimpana. Ja tekee myös tiukkaa yhteistyötä myös Bovingtonin panssarimuseon kanssa. Siellä on tämä Wargamingin sponsoroima tämmöinen niin kuin tankkikoulu, missä järjestetään esitelmiä, ihmiset voi pelata World of Tanksia ja on niin kuin pistetty rahaa, isompi numeroisia summia myös Bovingtonin panssarimuseoon ja tämän Tiger Collectionin ylläpitämiseen ja rakentamiseen. Ja, et panssarivaunut on Wargamingille tärkeä juttu. Siellä arvostetaan historiaa ja halutaan panostaa rahaa siihen, että historiaa ja panssarihistoriaa ylläpidetään ja vaalitaan. Ja tässä kohtaa täytyy kommentoida, että ei tästä nyt kauhean kauan ole, kun eräs henkilö eräällä foorumilla sanoi, että ei Wargamingia, ei Wargamingia kiinnosta mikään muu kuin raha. Niin. Haistakaa nyt. Okei, se on firma. Se on kapitalistinen kyllä, firma. Ne haluaa tehdä rahaa. Mutta sitä rahaa käytetään hyvin tarkoituksiin. Niin. Sitten ne ei istu sen rahapinon päälle ja ne ei istuta sitä kaikkea rahaa kyproslaisen pankin sijoitustilille, vaan siellä on firman pääjehulla ja pääomistajalla on ihan se filosofia, että sitä rahaa pitää käyttää muuhunkin kuin viinaa ja bailaamiseen. Mm. Sitä käytetään takaisin antamiseen niin pelaajille kuin sitten heidän näille yhteistyökumppaneille, museoille, historiallisille museoille. Mm-hmm. Ne on pistäneet rahaa englantilaisiin ilmailumuseoihin, venäläisiin restaurointiprojekteihin, Jenkkilän tähän jokin joku taistelulaiva, Texasin rahoittaneet sitten. Ja sitten myös kerättiin vuoden lopussa, ne pisti myyntiin tämän USS Texasin World of Warshipsiin, ja kaikki rahat siitä meni lyhentämättä mennä tämän Texas-museolaivan kunnostamiseen ja ylläpitoon. Ne on yhteisössä Ruotsin panssarimuseon arsenaalin kanssa, jossa minun viime kesänä piti käydä, mutta olosuhteet estivät, mutta jos tänä vuonna pääsisi, koska sekin oli kiva paikka. Ne on senkin kanssa tehneet yhteistyötä. Ja siis tämä yhteistyö ei ole sitä, että ne vaan menee sinne ja ottaa sieltä matskua, ne myös lapioi näille museoille rahaa projekteihin. Kyllä, ja rakentaa myös siltoja. Et sielläkin tänä vuonna Tankfestissä oli puhumassa useampi tämmöinen museon tutkija, jotka puhuu kaikista näistä tämmöisistä tutkimusprojekteista, mitä Wargaming on rahoittanut ja mahdollistanut niin kuin tuomaan tutkijoita ja erilaisia tämmöisiä historiallisia tahoja, yksityiskeräilijöitä ja muuta yhteen. Ja kaikkea tämmöisiä projekteja, missä on nostettu jostain venäläisen järven pohjasta, joten sinne 70 vuotta sitten hukkuneita panssarivaunuja korjattavaksi ja kunnostettavaksi. Ja mitkä ei ollut mahdollisia, ellei joku niin kuin miljardiluokan firma tuli ja sanoi, että tässä on shekki, kirjoittakaa siihen mitä tarvitte. Koska ei museoilla ole rahaa tämmöiseen. Niin.
se, tämä, kaikki museot, jotka on toimineet, toimivat Wargamingin kanssa, niin ne saa Wargamingin kautta hirveästi näkyvyyttä. Ja nämä yhteisöt, kun on tämmöinen suosittu peli, jossa on historiallisia aspekteja, ei sen tarvitse olla niinku realistinen historiasimulaatio. Mm-hmm. Ei tämäksikään ole realistinen historiasimulaatio. Se on räiskintäpeli. Mutta siinä on kytköksiä, siitä on kiva pelata, siinä ihmiset löytää toisia, perustavat osastoja, menevät yhdessä panssarimuseoihin. Museot on saaneet hirveän paljon hyvin näkyvää boostia, kävijämääriä. Siis kun on se pelaaja jampa tulee sinne, että hei, me on pelattu tällä vehkeellä. Ja nyt me halutaan nähdä se, miltä se Tiger näyttää oikeasti. Tai... Joo. Mikä se brittiläinen, se ihan hirveä jätti, monsteri, romu oli, mitä rakennettiin, vaan se yksi kappale. Tortoise. Joo, Tortoise. A39 Tortoise. Se on semmoisen pienen kesämökin kokoinen järkäle. Joo. Ja se kun tuli peliin, niin sitten siitä menee pieni hetki aikaa, ja sitten museolla ihmettä, että ihmettä tämä, kun tänne tulee hirveästi porukkaa tuijottamaan ja koskettelemaan Tortoisea. Mm-hmm. Että, siis se on yhtäkkiä, siitä tuli museon vetonaula. Että what? Sama niin kuin Suomessa Parolan panssarimuseossa on Girls with Panzer ja jokin toinenkin anime, jossa oli BT-72 ja suomalaisia panssarijuttuja. Mm-hmm. Ja sitten Parolan panssarimuseon panssarikatoskeräykseen, niin se BT-72-tankki oli esiintynyt jossain joku näistä animeista niin vahvasti, että japanilaiset tuli ja kaato lapioi rahaa siihen keräykseen, että saataisiin toi BT-42. Ihan aivan umpipaska suomalainen rynnäkkötykki, niin saataisiin se katokseen. Mm. Siis japanilaiset pelasti suomalaisen panssarimuseon keräyksen. Nämä connectionit erilaisiin yhteisiin, ne voi olla tosi yllättäviä, ne on äärimmäisen tärkeitä. Ja siksi tämäkin Wargamingin merkitys tässä asiassa, niin se on ihan aivan massiivinen. On monella muullakin firmalla merkitystä, mutta Wargaming on se, kyllä se nyt on se näkyviä ja tehokkain tällä hetkellä. Ja sanomme tämän se mielessä, että Wargamingin peleissä on ongelmia ja paljonkin valitettavaa ja naputettavaa, mutta se ei heijastu siihen, että firma tekee myös tosi paljon hyvää ja arvokasta, vaikka pelit olisi miten pay to winia ja Russia strong pelisuunnittelua. Ne välittää. Kyllä. Ne välittää muustakin kuin siitä rahasta. Jep. Ja just tämä, mitä sä sanoit tästä tutkijapuolista, niin sekin sitä laajentaakseni, sitä esimerkiksi Bovingtonin kanssa on paljon ollut myös siitä, että sinne tulee tutkijatiimi, Wargamingin palkkaava tutkijatiimi, joka rupeaa könyvämään jonkun tankin kanssa. Ja sitä lasermitataan ja skannataan ja kuvataan ja oikein detalje kuvataan ja sisään skannataan ja kaikkea. Ja museo saa nekin materiaalit käyttöönsä. Kyllä. Ja Wargaming saa itselleen täysin yliammutun yksityiskohtaista materiaalia tuo, että tuolla on noita muttereita ja ne on tämmöisiä muttereita, joilla ei ole heille käytännön merkitystä, mutta se näyttää hyvältä ja tekee pelin. No ei se edes mahdu peliin. No ei tietenkään kaikki, mutta detali, on ne kuitenkin semmoisia, että niistä on hyötyä referenssimateriaalina taiteilijoille ja tutkijoille. Tutkijoille niin ja harrastajille, koska museo voi sitten julkaista, että hei, siis tämänkin museumistahan tulee koko ajan joka päivä mun eri fiideihin aina jotain uusia juttuja, uusia historiajuttuja. Mm. Ne pystyy tätäkin materiaalia käyttämään. Sitten, että hei, tässä on tämmöinen, kiinnostaako teitä muuta, että tässä 1918 panssarivaunussa käytettiin muuten näitä muttereita, mitkä ovat peräisin siltä tehtaalta, joka hakki hiileensä tuolta hiilikentältä. Ja näitä muttereita on tehnyt semmoiset ihmiset. Tässä on valokuva näistä tyyppistä mutteritehtaalla. Ja niin jollekin toikin on tärkeä tietoa. Joku tosta saa. Aina löytyy. Kyllä. Kiinnostusta. Okei. Thankfest, jos palataan nyt sponsorille osoitettu kiitoksen jälkeen. Vai unohtiko meiltä nyt jotain muuta vielä tästä? No,
Toki se, että se yhteistyö toimii myös niin silleen toiseen suuntaan, että olen kautta rantain Wargamingilla töissä olevilta kavereilta kuullut, että jos on joskus sellainen tilanne, että tehdään pelin esimerkiksi jotain grafiikkaa ja ei tiedetä vaikka, että miltä jonkun KV2 road wheel näyttää, niin siellä on mekanismi, että pistetään ketjua ylöspäin viestiä, että hei, tarvitaan tämmöiset matskua, ja sitten tulee vastaus, että okei, me selvitetään, ja sitten joku tyyppi lähtee kameran kanssa johonkin museoon räpsimään kuvia ja tekemään mittauksia, ja sitten muutaman päivän päästä on hyvin yksityiskohtaista referenssimateriaalia taiteilijan käytössä. Kyllä. Joo. Niin joo, ja Tankfestissähän tietysti, kun ne sponsoroi myös Tankfestiä isosti sen lisäksi, että Wargaming rahoittaa museota ja sponsoroi sinne asioita. Mistä täytyy mainita nyt vielä se, että kun siellä Bovingtonin museossa on tämä koululuokka, tutkimusluokka, missä voi mennä pelaamaan tai räpläämään asioita, niin siellähän oli yksi vuosi tulv. Ei museossa, vaan lähialueen joku koulu. Se jäi tulvan alle ja meni ihan paskaksi. Ja siellä on tyypit, että lapset on ilman koulua ja sitten joku tajuu, että mutta meillä on museolla tämä Wargamingin luokka. Ja sitten ne pirautti sinne koululle, että hei, meillä olisi tämmöinen luokka, että haluatteko te tulla tänne? Ja sitten lapset kävi koulua panssarimuseossa niin kauan, kunnes ne sai sitten kunnolliset väistötilat. Olisi kelvannut. Joo. Ja siellä Tankfestissä sitten Wargaming oli, silloin kun mä olin varmasti, silloin kun säkin olit, niin siellä oli isot pelialueet, joille oli kyllä, valtavat kyllä, jonot koko oli. Ajan. Ja myös, sieltä sai swagipussit. Kyllä, sieltä sai swagipussin, missä oli tämmöistä pientä tilpehöriä, Tiger Putzleja ja muuta. Ja siellä oli oikeasti niin kuin, sanon ensimmäisenä avoimena päivänä, siellä oli semmoiset jonot, että kun kysyin museon henkilökunnalta, että kauanko tässä mahtaa mennä, niin sanoin, että arvioin, että 4 tuntia joku tyypit tulee jonottamaan sitä swagipussiaan. Joo. Ainut kerta mun siellä ollessa, kun se jonon pituus oli laskettavissa alle 100 metrissä. No oikeasti alle 100 metrissä. Oli se, kun siellä satoi ihan helvetin lujaa. Joo. Siellä tuli semmoinen niin kova rankkasade, että se pyyhki ihmisiä siitä jonosta pois. Mutta osa vaan oli, että huppua niskaa ja paikkaani en anna. Jep. Ja siellä oli jotkut keski-ikäiset miehetkin jonottamassa, että en mä itse tätä pelaa, mutta poika pelaa ja sanoo, että tuo isä swagipussi kotiin tuliaisiksi, niin pitää sitten jonottaa. Joo. Se Tankfest kokonaisuutena ajatellaan, niin mehän on puhuttu ekan maailmansodan panssareista ja sitä areenasta, mutta se tapahtuma itsessään on tosi laaja muutenkin, ja museo on tosi laaja muutenkin. Että yleisö pääsee museossa siihen valtavaan museorakennukseen, missä on panssarikalustoa ja historia hyvin, hyvin laajalti, ja erittäin hieno museokauppa. Kyllä, erittäin hieno museokauppa. Kyllä, siellä olisi tavaraa myynnissä ihan liikaa. Kyllä, oli onni, että mulla oli mukana vain yksi reppu, johon ei mahtunut hirveät määrin tavaraa, koska muuten olisi visa vinkunut siihen malliin, että vieläkin hirvittäisi. Sitten siellä on tämä toinen halli, johon pääsee tämmöisessä tapahtumassa sisälle, ja mulla on ilmeisesti spesiaalitilauksella, varauksella, erikoisvierasryhmällä, kun monihan on varmasti nähnyt Indiana Jones-leffan, oliko sen ykkösen lopussa, kun on tämä Last Crusadeissa, kolmosessa. Okei, kärrätään tavaraa johonkin. Ykkösessä jo, okay. Kyllä, jo. Valtava, viedään tavaraa piiloon johonkin valtavaan halliin, missä on niin kuin rivin jälkeen valtavia hyllystä, missä on varmaan historia kaikki aarteet. Niin siellä sali panssarivarastohallissa tuli toi fiilis, että astuu joo sinne sisälle ja näkee, että siellä on niin kuin vieri vieressä peräkanaa, kymmeniä, satoja panssarivaunuja sadan vuoden ajalta. Kyllä, odottamassa kunnostusta ja arviointia ja sitä, että niitä tarvitaan jossain näytöksessä. Ja tämä oli se lähivarasto. Kyllä, se oli, niin kuin, se oli se, mistä meidän Tankfest alkoi. Että se oli se, missä Wargaming piti ne omat presiksensä ja briefinsä. Ja mä vietin sielläkin yksistään 1/2 tuntia kameralaulaa, ja olin siitä ihan täpinöissä jo ennen kuin päästiin sinne oikeisiin museohalleihin, missä oli niin kuin vielä kiinnostavammat tavarat. Näin. Ja sitten
siellä vieressä on, näiden alueiden lisäksi siellä on vielä aivan valtava alue, jossa oli kaikkia, mikä tämä reenactment on nyt suomeksi? Näyttelijöitä. Niin, reenactment, kyllä joo. Historiallisia. Historiallisia larppaajia. Okei, historialarppaajia. Osa isommalla kalustolla, osa pienemmällä kalustolla, yksillä oli, silloin kun mä olin siellä, niin yksillä oli panssari, tämä saksalainen A7-panssarivaunu, niin okay. Oli saksalainen ensimmäisen maailmansodan sotilasleiri, niillä oli joo, kyllä. Oma panssari joo. Siinä. Niitä oli, tänäkin vuonna siellä oli yksi tosi iso alue, missä oli amerikkalaisia laskuvarjojääkäreitä, että silloin aamulla, kun ne tuli sinne paikalle, ne pojat otti lapiot käteen ja rupesi kaivamaan sinne poteroita ja juoksuhautoja ja tuunasi lasetaan ja teltan takana oli sitten jonkun yksityiskokoelmista M4:n toi niinku Easy 8-malli, eli sama mikä nähtiin tuossa Fury-leffassa. Joo. Ja tosiaan Fury, se tankkihan kuuluu myös Bovingtonin kokoelmiin, että siellä on oma liikkeessä. Ja siellä on oma semmoinen ranskalaista jotain pikkukaupungin toria muistuttava semmoinen oma huone, missä normaalisti on se Fury. Se oli ihan hullu meininki, just nimenomaan ehkä niinku siisteempi oli just ne reenactorit, kun näki sitä, miten valtavalla innolla ne tyypit teki sitä, ja miten niinku hyvä meininki siellä oli koko ajan, että niinku tyypit mielellään jutteli siitä asiasta ja niinku vastaili kysymyksiin, niin kysyi, että niinku jotain polvenkorkuisia pikkulapsia, mitkä kävi siellä kyselemässä, ja tyypit selitti, niinku, että tämä on semmoinen pussi, mikä niinku sidotti vyöhön kiinni, kun hypättiin laskuvarjolla. Että täällä oli tommosia kaikkia niinku henkilökohtaisia tavaroita ja muuta. Kaikkea niinku lapset oppii historiasta ja joo. Se on siistiä ja hauskaa. Ja sit miljoona pientä kojuu, missä tyypit myy kaikkea mahdollista. Kaikkea ihanaa. Jotkut tyypit selvästi vaan kärrännyt jonkun paikallisen varustellekaan varastohuoneen sinne. Että siellä on jotain niinku Kiinasta tehtyjä metrokuvioituja maastohousuja ylihintaan. Mut sitten käännyt 10 astetta vasemmalle ja siinä on joku tyypit, mitkä myy jotain Panzerfausteja ja muuta tällaista niin kuin oikeita ylijäämää tarvikkeita ja ihan uskomaton touhua. Kyllä, ja se alue, missä tyypit ajaa RC-pikkutankkeja. Joo, kyllä, oi senkin veljet. Mä näin. Tosiaan firma, mikä myy tällaisia, olisiko nyt arviolta 1,16 mittasuhteen radio-ohjattavia panssarivaunuja. Niitä sai vähän koeajalla ja jos olisi ollut repussa tilaa, niin olisin ehkä ostanut. Joo, no niiden lisäksi oli vielä se harrastajienkin alue, joo. Missä harrastajat omilla RC-tankeillaan vetelivät, ja sekin oli niin kaunista. Ja niiden vieressä oli se Tank Park, mistä esiintyjä panssarivaunut, siellä aina kuuluu, brum, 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 joku lähtee käyntiin, joku valmistautuu, joku ajaa sillä valmiiksi, että kohta lähdetään menemään, ja sitten tulee vaan savupöllähdys ja vähän muta lentää, ja joku taas kiihdyttää sieltä. Ja sitten kuuluu tasaista kiroilua, koska se helvetin Jagdpantheri ei nyt vieläkään vaan toimi. Siellä piti tosiaan, viime kesän teemana oli tämä niin Normandian maihin nousujen joku tämmöinen juttu, että siellä oli tämmöinen niin kuin Allied liittoutuneiden varusteiden tämmöinen iso paraati, missä kaikki semmoiset pienemmät jotkut ihan jostain Dingo-tiedusteluvaunuista sit suurempiin tankkeihin ajoi ympäri rinkiä ja kaikki esiteltiin ja siellä piti olla myös tämmöinen toimintanäytös, missä englantilaiset joukot Churchill-tankin tukemana kohtaa Jagdpantherin ja saksalaiset jalkaväkeä. Jagdpantheri hajosi perjantai-illan tässä näin viimeisessä harjoituksessa ihan totaalisesti. Se pysähtyisi vaan sinne tienposkeen. Ja mä siinä kuvailin ja kattelin, kun jonkun puoli tuntia mekaanikot yritti saada sitä toimimaan ja kaikki luukut auki ja tyypit tunkkaili siellä ja kaikkea mahdollista ja sitten sai sen verran liikkumaan, että sai sen ajettua takaisin sinne tankkiin, parkkiin, mutta ei sitten enää loppuviikonloppuna liikuttanut. Churchill ei toiminut senkään vertaa, mikä oli valtava pettymys, koska mä olisin nimenomaan sen halunnut nähdä livenä, mutta se ei vaan ollut lähtenyt käyntiin. Joo. Vanha kalusto niin. Vanha. Sehän oli siinä tämän vuoden Tiger Dayn promovideossa, ne mainosti jotain, että silloin 40-luvulla yhtä Tigerin taistelutuntia kohti se vaatii 8 tuntia huoltoa TMS. Nykyään tämä Tiger 131 vaatii 100 tuntia huoltoa yhtä ajotuntia kohti. Joo. Ja veikkaan, että se Tiger 131 on vielä niin kuin aika hyvässä tilanteessa, kun se on niin iso ja näkyvä ja
tärkeä juttu, että se varmaan saa resursseja ja aikaa. Joo, ja siinä on uudehko moottori, kyllä, koska ne vaihtoi sen niin moottorin, ei nyt edes kymmeniä vuosia niin sitten. Tästä voitaisiin tietysti keskustella siitä, että niin kuin jossain vaiheessa, okei, mä ymmärrän sen, että kun se on museo, niin siellä pitää olla kaman alkuperäistä ja uskottavaa ja alkuperäistä. Mutta niin kuin väkisin tulee mieleen, että missäköhän vaiheessa olisi vaan helpompaa teettää uudelleen jostain modernista, hyvälaatuisesta teräksestä joku niin kuin alkuperäisten mittojen mukaan tehty uusi moottori tai jotain vastaavaa. Niin kuin jossain vaiheessa siihen on pakko lähteä, koska niin ei ne Maybachit loputtomiin toimi. Joskus ne joutuu sen tekemään. Mut ja veikkaan, toivotaan, että Maybach pörisee vielä pitkään. Veikkaan, että tämmöiset on kyllä ehkä käynyt niitä tankkeja tuunaavienkin mielessä siinä vaiheessa, kun se perkeleen Jagdpanther hajoaa 7 kertaa sinä viikonloppuna keskellä peltoa ja moottori pitää purkaa ja rakentaa uudelleen. Ja mutta niin kauan kuin se Maybach pörisee Tigerissäkin, niin siitä kannattaa nauttia, koska se ääni, kyllä, kun tulee, on, kun sulla on aito Panzerkampfwagen 6 Tiger ajaa sitä ohitse ja sä tajut, että onpa muuten hiljainen ja pehmeä ääni. Mm. Se verrattuna näihin nykypanssareihin leopardit, mitkä vetää sieltä ohi, niin nämä on semmoisia raivopetoja mylvivät ohi ajaessa. Tiikeri menee sille, hän kuulostaa niin kauniilta. Ne ei kertonut, että se ei oikeasti toiminut. Sitä vedettiin ison köyden kanssa jostain niin kuin kulissien takaa. Ei ihme, että oli hiljainen. Jep. Joo, kyllä tämä vanhan kaluston rikkoutuneisuus aina tuottaa yllätyksiä, että silloin munkin Tankfestissä, kun oli lopputaistelunäytös, silloin oli Tunisia 43. Joo. Ja näytettiin jo, edaktoitiin se taistelu, missä Tiikeri nimenomaan vallattiin. Niin, kyllä tässä 131. Niin joo, eli ekana päivänä taistelunäytös meni oikein kivasti. Tokana päivänä siinä jo aiemman näytösajon yhteydessä Panzer 3 nykähti sinne keskelle ja jäi sinne ja sitten se oli siellä koko ajan. Ja sitten saksalaisten toisen näytöspäivän vastahyökkäys oli hieman vaatimattomampi, kun siellä oli se Panzer 3 jo valmiina odottamassa. Joo, täälläkin nähtiin se, että Jagdpantherin tilalla oli sen taistelunäytöksessä saksalainen tommonen moottoripyörä, missä oli sivuvaunu. Kuulutettiin näytöksen alussa, että tänään Jagdpantherin roolia ja sitten saksalainen Sündapp-moottoripyörä. Selvästi siellä on niinku huumoria, porukalla riittää itsekin tähän ja kyllä, kaikki riittää. Otti tämän hyvässä meiningissä. Mä niin nauroin jossain vaiheessa, kun siellä on joku näytös meneillään ja sitten se näytös loppuu, niin sitten sieltä lähtee se pikkuinen Kettengrad, eli saksalainen telaketjumoottoripyörä. Joo, no se oli itse muuten varmaan just sama vehje. Joo, jossa oli joku pikku vaunu vielä perässä, jossa istuu joku tyyppi. Niin sitten semmoinen lähtee ihan pöt, kaikessa rauhassa ajaa sieltä kiekan ihmisten edessä ihan yksin kivitään kiireetä. Siinä vaan pöt. Se oli niin sympaattista. Ja sitten yksi kerta terveisiä vaan Mokulle sinne. Moku kertoi tästä, kun hän oli joskus aiemmin ollut Tankfestissä, niin siellä oli ollut kilpa-ajo. Mach 4 vastaa A7. Joo. Eli brittien ensimmäisen maailmansodan panssarivaunu vastaa saksalaisten ensimmäisen maailmansodan panssarivaunu, jotka molemmat ovat niin hitaita, että kun se brittivaunu tuli, niin mä olin kuvaamassa näin. Se meni ohitse. Mä kävelin sitten sinne etupuolelle, otin taas lisää kuvia. Ja sitten taas vielä kävelin se etupuolelle ja lisää kuvasin, kun se siinä menee. Ja se sentään ajoi parasta nopeutta siinä. Eli nämä vehkeet on tosi hitaita. Ja sitten kaksi sellaista ajaa vierekkäin kilpailla. Se oli viime kesänä sellainen kohtalaisen hieno kontrasti, kun ensin siellä ajaa ne leopardit ja Challengerit ja muuta, ja hanapohjassa sitä ympäriä. Sitten sen jälkeen tulee ensimmäisen maailmansodan vaunut. Ja siellä oli viime kesänä myös lainassa jostain Ranskan panssarimuseosta maailman ainoa Saint Chamond, se ranskalaisten ensimmäisen maailmansodan vaunu, oli myös lainassa. Se oli kohtalaisen hyvässä kunnossa, että se oli semmoinen, että siitä olisi ollut ehkä niin kuin kyykyssä kävellä ohi helposti. Mutta sitten se saksalainen A7V, niin siitä olisi ryömiä karkuun sitä vaunua, kun se putkutti siellä hyvin hitaasti.
Mutta se on tosiaan ainoa laatua maailmassa, niin ymmärrän, että sille ei haluta hirveästi revitellä, että ehkä sitten vähän enemmän taistelunopeutta voisi irrota, mutta kuin kauan. Ja vielä tässä oli tavallaan meneillään kertomus siitä, että mitä kaikkea siellä alueella niin, on, kyllä. Minkälaista siellä on, niin sitähän siellä, mä mainitsin jo aiemmin tästä, että minkälaiset katsomot siellä, tämän laajat katsomot jo eri puolilta, näkee kivasti rinteet, on oikein mukava tulla sinne perheen kanssa. Melu on välillä kova, mutta ei nyt ihan liian kovaa ja kuulosuojaimilla pärjää, jos ahistaa muuta. Ja kun on rinnettä ja nurmikkoa, niin siellä on mukava olla ja istua. Ja porukka tulee tuolien ja vilttien ja varmien kanssa. Siellä on piknikki, että syödään jotain pikniklounasta ja katsellaan, kun tankit ajelee. Ja... Juu, ja tullaan ja mennään. Ja oli riittävästi vessoja, oli ruoka-alue, mistä saa hakea ruokaa, jos haluaa syödä paikallista ruokaa. Oli näitä ihmiset tulleet tuoneet sinne omaa historiallista kalustoa, pystyn niiden lomassa menemään. Kyllä. Ja sitten se minun suurin shokkini siellä, kun että eikö kukaan ajattele lapsia? Siellä oli polkupyörällä liikkuva pienpanimo. Siis paikallinen pienpanimo, fillarin perässä semmoinen panimovaunu, jossa oli hanat ja ne sitten ajoivat sillä polkupyörällä kring kring ja ihmiset tulee, että olutta, kiitos, ja se tulee siihen kohdalle ja valuttaa tuoppiin olueen rahasta. Ja kukaan ei ajatellut lapsia, kun siellä niin kuin tällä tavalla juoppuu panssarivaunu. Alkoholisoituivat. Panssarivaunu, miehet, naiset, pojat, tytöt ja muut. Ei. Niin kuin... Kyllä olisi tarvittu kristillisdemokraatteja sielläkin. Ois tarvittu. Paljon valvomassa nuorisomoraalia. Ja se surullista tässä oli se, että siinä vaiheessa, kun mulla oli jotain juttuja kesken, kun se ensimmäistä kertaa kohdalle tuli, ja minä vaan tuijotin sokerautuneena ja otin valokuvia, että tämähän on aivan hirveää. Ja sitten myöhemmin, tai ehkä seuraavana päivänä, sitten mä olin, että no niin, että nyt, missä se panimopolkupyörä menee, nyt minä voisin ottaa oluven. Ja sitä ei missään näkynyt, ja minä menin sitten niiden teltalle, niillä oli myös se teltapiste. Täällähän se polkupyörä on, ja niillä oli vaan laput hanoissa, että loppu. Olin niin pettynyt. Elämä on pettymystä. Joo, niillä oli siellä sitten jotain likörejä ja muitakin, mutta mä olin vähän, että minä nyt olin täysin oluttaajuudelle virittäytynyt, että en minä nyt tämmöisen, vaikka ne likörit näyttikin tosi hyviltä, niin en lähde nyt semmoiselle linjalle. Mutta sieltä sai ostettua vahvempaakin ja sitten pystyi vaan ottamaan semmoisen vahvemman drinkin käteen ja kävelemään jonnekin ja juopumaan panssarimuseon varastossa vaunuun nojaten. Jep. Ja eipä siellä kyllä kukaan kattellut reppuja, että onko sulla jotain omia juomia. Hei. Et tosi tämmöinen hämmentävä, miellyttävä, lämminhenkinen, kiva, aivan mahtava spektaakki. Kyllä. Äänekkäin juhannus, mitä mulla on koskaan ollut, ja mahdollisesti kyllä yksi mielenkiintoisimmista. Kyllä, ehdottomasti. En osaa sanoa, mikä olisi paras juhannus ikinä. Kyllä esimerkiksi yksi menneestä Kauhavan lentäjien juhannuksista nousee aika korkealle tässä kilpailusta. Tämä oli kyllä mahtava tapahtuma ja toivottavasti pääsis vielä uudestaan. Kyllä, vaikka sitten omalla rahalla. Jep. Ja pitää ehkä vielä lopuksi mainita nopeasti tämä panssarimuseon suuri yleisömagneetti tällä hetkellä, eli Tiger Collection. Siellä on kissoja. Nimenomaan myös jälleen kerran Wargamingin tuella kasattu. Eli niillä on maailman kattavin kokoelma Tiger-perheen tankkeissa. Löytyy Jaak Tigeriä, Tiger 2, Tigeria, Storm Tiger. Niin. Se oli virtuaalinen. Se oli virtuaalinen, koska ongelmahan on, että maailmassa on yksi toimiva Storm Tiger, joka on saksalaisessa panssarimuseossa, ja sitä ei sieltä perkele mihinkään siirretä, koska... Ja lainaan saksalaista toimittajakollegaa, Saksan hallitus on tyhmä. Aha. Siellä on päätetty, että jos se tuotaisi jonnekin tämmöinen Tankfest on viihteellinen tapahtuma, jossa tehdään sodasta ja panssarivaunuista niin kuin hauskaa ja viihdyttävää asiaa, ja me emme siihen perkele osallistu, koska sota on kamala ja ikävä asia, missä ei ole mitään hauskaa. Tämä on oikeasti kirjaimellisesti se syy.
Samaan aikaan, kun esimerkiksi jagdtigeriä kuskattiin Amerikasta laivalla Atlantin yli Bovingtoniin, niin Saksan viranomaiset hankas kantapäitä lattiaan, että sitä Sturmtigeriä ei sieltä piruvia mihinkään siirretä. Joten sitten tehtiin virtuaali Sturmtiger. Joo. Wargamingin kanssa yhteistyössä tämmöinen augmented reality-projekti, missä kävijät saa heittää Microsoftin HoloLens-lasit päähän ja sitten seinän läpi ajaa se Sturmtiger sinne omalle paikalleen puolikehässä ja sitä voi sitten katsella ympärille ja riisua sitten panssareita päältä ja kurkkii sinne sisään ja näkee, että kun se ampuu sen, onko se 380 millinen se rakettikranaatti, kun se lähtee, niin senkin voi pysäyttää ilmaan siihen piipun eteen ja niin kuin siitäkin riisuu osia pois ja katsella, että niin kuinhan tämän näköinen se on sisältä ja tuossa on moottorit ja se on hieno ja hauska esimerkki siitä, millaisia museot tulee todennäköisesti olemaan tulevaisuudessa. Mm. Ja kuten tässäkin mainitsin sen Norjan ilmailumuseon alkuvaiheessa, eli tässä on kaksi esimerkkiä siitä, millä tavalla museoita voidaan rakentaa muuksikin kuin ruostuneen kaman kokoelmaksi. Kyllä. Ja tälleen niin kun kissa nostaa omaa häntänsä periaatteella, jos tämä aihe kuulostaa kiinnostavalta, niin eräässä viime vuoden scrollissa oli asiasta juttua. Kyllä. Eli tähän tulee jonkunlainen linkki, josta voi klikata ja lukea lisää infoa asiasta tähän johonkin. Tai kuvaukseen. Tai kuvaukseen, joo. Johonkin tonne. Kyllä. Mut scrollissa on Wargamingin ja muiden tahojen virtuaalimuseoista, virtualisointia AG-tekniikoista, millä tavalla niitä voidaan käyttää museossa, elävöittää museoita. Joo. Niin, yksi juttu vielä, mikä kanssa siellä museossa oli, mitä mä kattelin tosi ihastuneena, että tämä on mahtava idea. Eli siellä sisällä, museoalueella, kun mennään museon sisälle, tuossa on vehkeitä, täällä on installaatiota, kaikkea, niin siinä oli myös ripoteltu myyjiä. Kyllä, joo, kyllä, kyllä. Siellä oli joku taiteilija, jotka myi, jotka olivat maalanneet panssaritauluja, sotahistoriallisia tauluja, hyvinkin surrealistisia niitä. Mm-hmm. Yksi oli, saattoi olla tuossa noin, sen vieressä oli joku korukauppias, joka myi ihan muuten vaan koru, mutta paikallinen taite, paikallisia artisaaneja. Antikvariaatti siinä vieressä myi kirjoja ja jälleen oli hyvin onni, että mulla oli pieni reppu, koska siellä oli myös paikallisia pienoismallia miniatyyrimyyjiä, niin miltä olisi voinut ostaa niin kuin satojen puntien edestä tämmöistä vähän harvinaisempaa kamaa, mitä tää Suomessa päin ei hirveästi liiku. Mm-hmm. Plus pelikehittäjiä, lautapelikehittäjiä, tyypit tehneet historiallisia lautapelejä sun muita, tai mitä vaan lautapelejä, niitä oli siellä paljon. Ja sitten siellä oli se yksi mummeli, jolla oli tankkipipareita. Oh. Ja mä olin siinä vähän niin kuin taas kuolla valuu, kun katsoin niitä erilaisia panssarivanupipareita. Ja siinä, että minä haluaisin viedä tuollaisen kotiin Suomeen, mutta se ei kyllä ei kestäisi ei sitä matkaa. Koska ne oli söpö ja en minä halunnut syödä tankkipiparia, koska se oli liian söpö, mutta se olisi ollut aika hyvä tuolla mun seinällä. Kyllä. Ja museon oma pienoismallikerho oli myös siellä esittäytymässä. Museon sponsoroima virallinen pienoismallikerho, joka kontuu museon tiloissa säännöllisin väliajoin tekemässä omia mallausprojekteja aina semmoisella uniikilla edulla, että jos ei vaikka tiedä, että minkä värisiä jonkun Cromwellin osat oli, niin voi piipahtaa ovesta ulos tankkihallin katsomaan Cromwellia. Niin. Joo, okei. Okay. Me on tässä nyt kehut Tankfest ja kaikkea mitä siellä on, mutta se museo itsessäänkin, niin sehän on sisältä kanssa. Kyllä. Aivan upea. Siellä on sitä kalustoa joka puolelta eri aikakausittain, teemoja tai sun muuta. Aivan mahtavasti esille pantuna. Joo, ja siis niin kuin ei vaan mitään näitä yleisimpiä tavaroita, vaan esimerkiksi siellä on suomalainen Sturmi, eli Suomen versio Stug-panssarintorjuntavaunusta, josta saatiin myös aikaan tämmöinen humoristinen keskustelu, kun satuin olemaan kuvaamassa sitä, ja siinä oli joku amerikkalainen vierailijaporukka, ja perheen äiti sit ihmetteli vaan, että minkä takia tässä on jotain tämmöisiä puunhalkoja kyljessä, ja mikä tämmöinen juttu, ja sitten piti siinä vähän selittää, että se oli sitä, kun ei meillä oikein ollut mitään muutakaan, niin jostain niitä lisäpanssarointeja piti kehittää, niin pistettiin sitten puurunkoja kylkeen kiinni ja hyvin se toimi. Ja sitten saatiin siinä perheen kanssa iso keskustelu suomalaisista sotahistorian vaiheista ja perheen isä, joka oli ilmeisesti tämä, niin kuin, joka oikeasti oli asioista kiinnostunut ja raahannut sitten perheensä Oklahomasta tänne, niin
oli kovin otettu ja vakuuttunut siitä, ja hän oli kauhean toi Larry Thorne-fani. Tunsi Suomen Lauri Törnistä. Ja joo. Paljon tämmöisiä niin kuin pikkujuttuja, että siellä on ihmiset hirveän hyvällä mielialalla ja kaikki yhteisistä asiasta kiinnostuneita. Se on niin kuin positiivisimpia juttuja, missä mä oon ikinä ollut mukana. Mm. Ja todellakin, niin kuin sanoit, niin museo on ehdottomasti käymisen arvoinen Tankfestin ulkopuolellakin. Että se Tankfest oli hieno juttu, mutta se museo itsessään on se niin kuin pääjuttu. Koska se museo, kun sinne menee, niin eihän sulla päivän riitä, jos sä rupeat siellä ihan katsomaan. Että siellä päivän käynti on semmoinen nopea läpijuoksu. Kyllä, kyllä. Mutta sen lisäksi, että sulla on tosiaankin Tankfest, on se 2 päivää täyttä actionia, vaikka ne ohjelmat onkin pääosin samanlaiset molempina päivinä, niin kyllä sitä nauttii kyllä peräkkäisetkin päivät. Ja se museo vielä, se on, kannattaa se päivä tai mieluummin 2 varata jo pelkästään siihen, että käy kyllä siellä museossa sisällä. Se on niin paljon niitä pieniä erikoisnäyttelyitä, vaikka jollekin niin kuin tänä vuonna siellä oli erikoisnäyttely, joka oli omistettu niille naisille, jotka teki niitä panssarivaunuja tehtailla. Sitten toisen maailmansodan aikana kirjaimellisesti konkreettisesti teki niitä vaunuja. Pääsi kokeilemaan tämmöisen niin kuin VR-kypärän avulla sitä, että millaista se olisi ollut se tankin kasaaminen niissä tehtaissa silloin aikanaan. Ja paljon muuta tämmöistä pienempää juttua. Ja siellä on myös, olikohan se nyt Challenger-vaunu, mikä on myös silleen halkastu keskeltä. Että pääsee kävelemään semmoista pientä kaistalla, että sen Challengerin läpi. Ja siellä saman aikaan sitten soitetaan oikeeta radiokeskustelua. Olisikohan se nyt ollut Irakin sodasta, siis tämä myöhempi Irakin sota. Ja niin kuin jostain oikeasta brittimiehistön jostain tankkitaistelusta tai jostain muusta tämmöisestä. Ja paljon tämmöistä niin kuin pikkujuttua. Ja siellä on oma museoalue, mikä on omistettu moderneille brittijoukoille täällä niin kuin Afganistanissa ja Irakissa. Voi kävellä tämmöisen, niin kuin se on joku, en nyt muista mikä, joku paikallinen tukikohta, mikä on toistettu niin kuin hyvin uskollisesti yhteen museohalliin. Joku näistä brittien, Irakin tai Afganistanin tukikohdista. Mm. Että niin kuin sotahistoriaa tankkien alkuvaiheesta aivan nykypäivään ja lähitulevaisuuteen. Kyllä. Ja tästä suomalaisesta Sturmista kanssa täytyy oma tällainen pieni anekdootti mainita, että siinä oli silloin, kun eka kerta tai joskus, kun mä olin siellä käymässä, niin siinä oli 2 semmoista alle parikymppistä jätkää, katteli sitä ja sitten toinen meni siihen nojaamaan ja toinen ottaa siitä kuvaa ja väsinä siihen, että tiedätkö sä muuta, kuka hän on? Hän on Maija. Hän on suomalainen tyttö, että sä otat nyt, sä oot niin kuin nyt kuvassa suomalaisen tytön kanssa ja sitten siinä vähän chattailtiin ja sitten se oli hirveän iloinen siinä, että mä en olekaan koskaan ennen tavannut suomalaista tyttöä. Ja siellä on myös suomalainen T26, joka on oikein kivasti siellä, se ei ole ihan eturivissä, mutta kun siihen menee, niin se katsoo tosi hienosti suomalaiset hakaristit loistaen siinä. Se vähän pysäyttää ihmiset, että hetkinen, mikäs tämä tässä on. Ja sitten 2 kuningastiikeria ja Jack Tiger. Kyllä. Oliko se Jack Panther? Jack Tiger siellä on. On se myös Panteri, mutta siellä on myös Jack Tiger. Joo. Voi hyvä luoja, miten hienoja ne on. Joo. Niin isoja. Ja sitten se todellakin siis, ei sitä mistään elokuvista tai peleistä, ei siitä mittakaavasta saa mitään käsitystäkään, ennen kuin menee itse seisomaan jonkun Tigerin eteen ja huomaa, että se joku kuskin ikkuna on suunnilleen olkapään kohdalla, ja se tankki jatkuu siitä vielä tuonne ylöspäin jonnekin horisonttiin. Ja sitten kun sä katsot siitä, että tuossa on tuo tykkitorni, tuolla, noin tuolla ylhäällä, ja sitten siitä lähtee toi tykin piippu tonne, noin. Putki. Tykissä on putki, tykissä ei ole piippuja. Anteeksi. Saat anteeksi. Ehkä niinku se symppyksin juttu, mitä siellä Tankfestissä näki, oli se niinku, mikä on itsellekin tuttu, että kun näkee tämmöisen esimerkiksi, siis varsinkin siellä Tiger Collectionissa, tämä Tiger 131, että sieltä tuli tyyppejä, jonka kerran toisensa jälkeen toistui tämä sama ilmiö, että niinku tyypit tulee läheltä katsomaan sitä tankkeja, ja sitten se niinku tosi varovasti ja niinku melkein hellästi koskee sitä, että uskaltaako sitä koskea, että onko se oikeasti nyt tässä, ja semmoinen niinku, kun se on melkein niinku uskonnollinen kokemus monille ihmisille, että pääsee näkemään niitä juttuja, mitkä on tuttuja kirjoista ja historiasta ja peleistä ja elokuvista ja ties mistä muualta, ja mitä oikeasti ei voi nykyään livenä nähdä enää kovinkaan monessa paikassa. Mm. Kyllä se mullekin on edelleenkin on, kyllä, se, että kun menee museoon ja näkee tuommoisen
vekottimen, niin vaikka siellä, että ei saa koskea, niin anteeksi vaan museoihmiset, mutta on sitten pakko edes pikkusen kosketa. Kokee sen puisen potkurilavan tai siimetallisen siivenkärjen tai panssarivaunun teräksen tai telaketjun, josta pikkusen koskettaa ja vähän silittää. Mm-hmm. Tässä se nyt on. Jep. Tai kehu, että hyvä lentokone. Jep. Oikein hyvä lentokone. Oli ehdottomasti kyllä Tankfest oli hienoimpia kokemuksia, mitä mun elämäni varren on osunut. Ja kyllä sinne pitää uudestaan lähteä vaikka sitten omalla rahalla, jos ei toista kertaa onnistuta saamaan Wargamingin maksamaan. Joten kiitos Norjan ilmailumuseo, kiitos Bovington ja The Tank Museum, kiitos Wargaming. Kiitos Parolan panssarimuseo. Kiitos Parolan panssarimuseo. Meillä on... On mukavaa, että on tällaisia paikkoja, missä voi käydä, josta jää näitä muistoja, tällaisia laitteita ja ystäviä, ihmisiä, joita kanssa voi jakaa kokemuksia. Kyllä. Ja muistella, herkutella näillä, että voi kun siellä oli upea ja voi että se panssaravaunu jyrisi kovaa, kun se meni ohi ja päästi sauvaa. Täytyy yksi anekdootti. Okei, kerrotaan vielä loppuun. Vielä. Joo, tämmöinen hauska loppukevennys. No, siellähän oli kaikenlaista kalustoa. Uutta, vanhaa, idästä, lännestä, sitä välistä. Ja jossain vaiheessa sitten tuli tätä modernihkoa kalustoa, mitä museolla on. Eli Suomeen suomalaisillekin tuttu TZ2. Alkujaan Puolassa valmistettu tai Puolasta ostettu TZ2. Kuitenkin pohjimmiltaan tuttu kalu. Ja siellä ne sitten ajelivat kylmän sodan taistelunäytöstä. Ja sitten neuvostopaunuissahan oli erittäin tehokas savutussysteemi. Okay. Eli pistetään, pruutataan, onko se nyt pakokaasuputkeen vai mihinkä suoraan dieseliä. Tiedämäs, että se oikein pöläyttää oikein mustaa myrkyllistä pakokaasupilveä, joka on täysin läpinäkemätöntä ja paksoa ja muuta. Ja sitten sieltä ollaan siellä valokuvaajien pisteessä, siellä rinteessä, siinä on porukkaa, vaan nyt tulee teiseitä. Joka todellakin on niin lähellä niitä vaunuja, että olisi melkein koskea. Kyllä, sieltä se lähestyy. Ja sitten kun se on niin kuin 20 metriä meistä, niin sitten siellä pistää komentoja ja savut päälle. Ja se mulla on videolla, ehkä jos mä sen tähän muistan leikata, luultavasti en löydä tätä kohtaa ja niin poispäin, mutta se savun tuprahdus, mikä tulee ja sit lähtee se savuverho, mikä kiitää siinä takana, jolla tulee se panssarivaunu, joka vetää se helvetimoisen savuverho, menee ohi, jättää sen läpinäkymättömän savuverhon, siellä yksi kuvaaja kollega. You are fucking kidding me. mä kuulen vaan sen äänen. Mä en näe sitä jätkää. Se on siinä pari metrin päässä. You are fucking kidding me. Ja sitten sitä niin panssarivaunuja. Ne tuntee reitin. Ne ajaa siinä sen savun läpi ohitse. Ja siinä vaan niin kuin näkee se ensimmäinen tulee pattoni. Se näkee sen pattoni haamun, kun se hämärä siluetti menee jostain sit ohi ja kuuluu. Sitten se savu rupeaa helvetemään siinä. Ja se TZ2 vetää siellä edessä, se vetää se koko areenan savupilven. Savupilvesi ja muut ajaa perässä. Sitten se ajaa vielä ja taas vetää savua. Siinä oli nämä stillikuvaajat vähän. Kiitos tästäkin. Kannatti tulla kauempaakin. Joo, mutta se oli niin herkullinen tila siinä, että eihän mä voitu kuin nauraa no, siellä sitten, että nyt on savua. Ihanaa dieselin, mustaa diesel savua. Kyllä. Voi todeta, että 5 vuotta lähti eliniästä, mutta oli sen arvosta. Ja oletko Clansin Red Storm Rising kirjan lukenut? Totta kai. Muistatko sen kohtauksen, kun siellä lähtee neuvostoliittolainen divisioona, panssaridivisioona hyökkäykseen ja ne viskee savut päälle. Ja siellä tulee se kymmeniä, satoja vaunuja savuttaa, etenee. Mm. Ja jenkit laittaa lämpökamerat. Kyllä. Yep. Ja sitten lämpökameroilla
napsitaan tulevia vaunuja ja toverineuvostoliittolaiset, jotka tässä kirjassa oli sellainen osasto, että oli kyllä savuvehkeet, mutta ei ollut lämpökameroita, lämpötähtäimiä, joten ne savuttivat itsensä pois tilanteesta ja liekehtäviä vaunuja jää sinne kentälle ja sitten saattoi ehkä tulla A-kympit tässä kohtauksessa. Ja apolaisen risti. Niin, sinun rakkain koneesi. Kyllä, on se siinä B-17 kyljessä. No tämä kohtaus on jäänyt mieleen. Joo, sille, kyllä. Siitä kirjasta. Ja nyt sitten näki sen savutuksen. Mä oon aiemmin nähnyt savuttava T-7-2. Missä semmosia nyt näkee? Varoilussa. Niin, no joo, siellä se voi tosinkin savuttaa enemmänkin vahingossa. Hups, nyt kävi näin. Tai tämä on ainakin se tekosyy, mikä annetaan, kun viranomaiset tulee paikalle antamaan sakkoja luonnon saastuttamisesta. Mutta Parolassa oli se nyt viime vuoden vai toissa vuoden? Se oli viime vuotinen, eli 2017 joku kevät savutus. Siellä oli 3 T-7-2 ajokunnossa, ne niillä veti sillä pienellä alueella. Ja sitten oli taistelunäytöstäkin, että niillä pojat oli siellä olleet, latassivat paukkuja ja päristelivät menemään. Ja myöhemmin, kun oli panssaridivisioonan 75-vuotisjuhla, jotain semmoista. Joo, no panssaridivisioonan vuosijuhla, niin jätkät siellä latassivat paukkuja ennen taistelunäytöstä, että nyt pistetään niin paljon kuteja valmiiksi kuvaan, mitä ehtiä. Kaikki ammutaan. Tietysti. Ja siellä sitten T-34 tulee, tekee urheaa rynnäkköä kohti suomalaisen puolustusasemia ja sitten niillä katkee vaihdekeppi. Se oli kerta kaikkiaan. Siellä panssarivaunu tulee kohti ja on semmoisessa kivassa metsän siimeksessä, että mä näen sen. Ja sitten se jää sinne ja sitten ihmetellä, että mitä tässä nyt tapahtuu, miksi se jää sinne. Sitten se paukuttelee ja ammuskelee siellä ja sitten jostain kuuluu, ehkä kuuluttaja se osaa sanoa, että joo, että se jäi sinne, kun siitä vaihdekeppi katkesi. Mikä nyt ei välttämättä ole mitenkään hirveän epähistoriallinen tapahtuma. Kyllähän sitä varmaan tapahtuu oikeastikin. Kyllä tapahtuu. Se siinä vaiheessa, kun sulla on yhden panssarivaunun massahyökkäys tulossa ja sinulla on suomalainen panssaritorjuntatykki ja suomalainen panssarivaunu odottamassa väijyttämässä tätä neuvostojoukkojen joukkohyökkäystä ja sitten se joukkohyökkäys pysähtyy katkeavaan metallitankoon, niin hupsis. No sitten se siellä ammuskeli itsekseen, paukut loppuun ja sitten se toinen vaunu tuolla ammuskeli paukut loppuun, että nyt ammutaan kuitenkin. Ammutaan kuitenkin jotain. Kyllä. Yep. No, ehkä tämä oli nyt tässä, että The Tank Museum, kaikki nämä, mitä mainittiin. Hienoja paikkoja. En voi suositella liikaa, ei todellakaan. Jos on mahdollista, niin menkää ihmeessä, jos aihe kiinnostaa tippaakaan. Ja kannattaa rahata mukaan myös semmoiset, ketkä ei kamalasti kiinnosta, että voi löytää silti jotain kiinnostavaa ja katsomisen arvosta. Joo. Ja Parolahan pääsee helposti. Kyllä. Podon pääsee paljon helpommin kuin mitä olettaisiin. Ja The Tank Museumin pääsee hämmästyttävän helposti, koska mäkin kun läksin Tampereelta, en tiedä sun aikatauluista, miten ne meni, mutta Tampere, Helsinki, Lontoo. Tällaiset pikkuhypähdykset, nopeat lennot. Lontoossa kävelin junalla keskustaan. Keskustassa kävelin metroon, vaihdoin kerran metron, päädyin jollekin juna-asemalle. Lähellä Imperial War Museumia oleva juna-asema. Mä melkein muistan. Mm-hmm. No anyway, eli siellä on siellä joutuu vähän vaihtelemaan, tekemään vaihtoja, mutta nämä on Lontoon liikenne, ne on helppoja vaihtoja. Minä menin juna-asemalle, katsoin, että millähän junalla minä pääsen nyt Bournemouthiin. Ja sitten hetki meni, kun mä tulkitsin niitä aikatauluja, katsoin, että seuraava lähtee 10 minuutin päästä. Mä voisin kyllä syödä aamiaista tässä kohtaa. No, syön sitten aamiaista ja lähdenkin sillä junalla, joka lähtee vasta tunnin päästä. Englantilainen käveli junaan. Mä oon pari tuntia kesti matka, tunnin kaksi sinne Bournemouthiin. Sieltä sitten hotellille. Ja hotellilta pääsi hyvin helposti
Tankfestiin ja takaisin, tai Tank Museumiin ja takaisin. Ja jos haluaa, niin Lontoosta menee suora juna sinne paikkakunnalle. Aseman nimi oli jotain. Jotain. Joo. Mikä siinä pääsee Lontoon keskustasta pääsee junalla kävelymatkan päähän The Tank Museumista. Jos ei halua kävellä, niin tilanteesta riippuen siellä on joko takseja tai sitten ehkä jopa sutle, jolla menee. Mm. Ja illalla takaisin junaan pääsee takaisin Lontooseen. Tai mieluummin ottaa sieltä South Bournemouthista asunnon, hostellin, jonkun bed and breakfastin. Ja on siellä, koska sekin on tosi kiva paikka ja siellä on paljon muitakin museoita lähellä. Muun muassa Britannian laivaston ilmavoimien museo on siellä ihan lähialueella. Ja Monkey World on tämän museumin naapurissa. Kyllä. Mistä on netissä tämä paha enteinen, tästä seuraa ikävyyksiä kuvaa, että siinä on Monkey World, Tankfest, kun ne apinat pääsee karkuun ja saa ne panssarivaunut, me ollaan kaikki kusessa. Kun päästetään miljoona apinaa leikkimään panssarivaunulla, niin yksi niistä oppii ajamaan. Ennemmin tai myöhemmin. Kyllä. Eli tämänkin museumin pääsee tosi helposti. Vaikka olisi apina. Niin. Joten ottakaa selvä, katselkaa aikatauluja. Kun menette käymään Britanniassa, niin käykää tämänkin museumissa. Englanti on yllättävän pieni paikka. Siellä niin pääsee yllättävän nopeasti mihin vaan. Ja maineistaan huolimatta British Rail, tai mitä ikinä miljoona pienempää British Railin alayhtiö nykyään onkaan, niin toimii ihan kohtalaisesti paremmin kuin joissain muissa maissa jotkut junat joskus talvella. Joo, kyllä siellä ainakin näin kesäaikaan toimi kaikki tosi hyvin ja oli ihan mukavia junia. Liput ei ollut liian kalliita. Siellä on kuitenkin helppo reissata. Siinä vaiheessa voi vähän jännittää enemmän, jos sieltä vuokraa auton ja sitten lähtee ajelemaan, koska autollahan siellä olisi tietysti helpompi sitten kulkea. Ja ehkä katsotaan, miten jos tänä kesänä sinne nyt lähdetään Popheadin ja muiden kanssa, niin millä tavalla hommat hoituu, uskaltaako vuokrata autoa. Kyllä ainakin mä oon ihan valmis kokeilemaan tätä. Kunhan ei lähdetä minkään ison kaupungin keskustasta. Voi voi. Elikkä Jukan muisto tankkikopteri tulee ensi kesänä, joka on muistolle omistettu jakso. Niin. No, jatketaan. Jep. Lähden sä takaisin töihin, mä lähden takaisin töihin. Yes. Alright. Morjens. Kiitoksia, palataan. Moi. Hello, Maya. How are you today?